No, mä itse uskon oikeastaan kaikkeen hyvän tekemiseen, että mikä tahansa hyvän tekeminen auttaa maailmaa. Se on ihan sama, niin mitä sä teet. Itsehän vedän kerhoa ja sitten mitä ihmisiä tyytyväisiä haluaa, sekin on hyvän tekemistä. Se on sellainen sanonta olemassa, että kun annat toiselle, niin sä saat sen kaksinkertaisena itse takaisin. Kyllä mä itse uskon siihen. Mitä enemmän antaa pois, niin sitä enemmän itse saa. Uskon hyvän tekemiseen.